Jaha, terve vuo. Nyt on torstai aamu. Kello on 9:50. Nyt vasta tiellä aloittelee tuulta. Tässä ei vielä tänä aamuna ei tullut, mutta se nyt kiertyy tämän iltapäivän aikana tämä myrsky. Tuo Nissani tuosta minä sovittelin sen, kun minä sen tuonne hallin. Niin varjon suojan. Rukkasen kurpokkat ei ole perkelitty. Katsotaan minä tuon Nissani ajan tuonne. Saattais sopia sinne. Eilen kävin tällä tuolla kirkolla. Sen ei avaimen. Get open the door. Paskaatu jo kun tuota ihmispaskassa kun tuota lenti tuo kuura. Paska jo katkaisi tuon kuvauksen. Minäpäs ajan tuota, etenpäs nyt tämä isä oli eilen levyllä tasana tämän tie. Minkälainen siitä. Tämmöisessä tämä karkempi, mitenkä tämä auto, car, et tutsijat. No se tuohon keskelle yhden, vielä sanoo vähän laajuille levitteeksi. Siinä on tuo pitää viikonloppuna tuo levitte, tuo kasa. Tuota. Ja energiapuut kun sais tulevana viikonloppuna, perkele. Tieltä minä sain viime viikolla, tiellä on nyt ajettu ja kun tuolla on, en tiedä joku kuorma, niin sais niistä viimeisellä tämän. Kyllähän tänne nyt autolla piässä on kaari. Mä pitää vuotilla kun polettaa, niin perkele sitten tämän kanta. Mä pesin nyt tänne. Sitten tässä kiäntämään. Kaar Tää pitää vielä polettua tätä. Kyllähän se sitten painuu vielä sitten. Itijäkki, niin painuu sitten itijäkki. Perseesi. Hiljainen on kylätie, joka kerran sun naurussas kaikui. Hiljainen on kylätie, niin kuin kissa sun perseesi naukui. Joo, kyllä tässä nyt on. Ei ehkä koneillakaan, mutta tätä pitää vielä polettua tätä. Ja pääsee tuohon uimaankin nyt, niin tuota oiva patteessa on niin ihan hyvä, ehkä. Ja pääseekin. Katsotaan nyt, saanko minä tänne talliin tuon. Varjo suojaan tämä. Sanon minä, kun minä ajan sen sinne. Ajatuskatkos tullut. Tässä tullut ajatuskatkos. Tässä sitten perkele. Mä torppaan rullomman perkele. Ajatuskatkos. Perkele, kun minä tuon kerkesin saatanaan laittaa tuon tämän siihen. Saisiko sen suopan sen nyt pois. Minä järjestän sillä, että niin no tuohon sopii tuo Nissani, niin ei sinne pitäisi mitään olla. Eihän sinne nyt mitään, kyllä Nissani sopii. Ainahan nyt Nissani, niin minä tuon viiettihän se nyt pitää pois ajoa sitä. Kumminkin. Joo. Tuota minä ompelin eilen muuten
tuon niin kiinni tuo. Mutta tuota sitä ei oikein sua. Se pitää vielä uudemman kerran. Kyllähän tuo humputtaa. Perkele. Näitä myrskyjä nyt rupeaa vähän turhan uskalle. Mutta minä nyt ajan tuohon niin katsotaan. Mitenkä? Porukalla. Tuolta näyttää nyt nuo tuota, kun on märkä ja vähän likkaatu nyt nuo niin nuo lokaat. Tuosta voisi vielä sanoa tästä muolauksen, että tämmöinen tuli siitä, niin kyllä otan 95% tuosta muolauksen onnistumisesta, niin autoväri hirvosen ansiota. Oikein valitut värit ja ohjeet sitten, miten kanun kannattaa tehdä. Se on ratkaisu. Tai heitä nyt vielä tiedä, pyssyykö se siinä. Mutta sanotaan noin, että kyllä niin kun ainakin pärisä muuttivat. Ei nyt ihan kaikkiin taiteen sääntöön mukaan tullut, mutta olkoon nyt semmonen toistaiseksi. Joo, tää ei sopiko tänne Fiat. Fiat Agri ajetta, Fiat Agri vielä. Fiat Agri ajetta, perki. No kyllähän torppa huijuutta. No siinä se. Jos vielä vähän peremmälle tuonne voin näin. Jos humputtaa tuota ressua, niin jos se sieltä. No siinä se on nyt. Tätä minä miettin, että tämä voisi tiellä talavehtia. Tätä vähän nyt muuttaa tuossa no öljy. Sää öljytynnyrit ihan tuohon reunaan. Ja kun RH:han tulloo tähän. RH loppujen lopuksi mennä aika pienen nippu tähän. Niin minä silloin tuon
Nissanin saisin ajoa tuo. Ja sitten tuon minä vien tuonne navettaan tuon. Menin sanottu tuppaan, mutta en nyt huskua tuppaan vien, mutta vien sen tuonne navettaan siihen Skodan luo tuo. Kelfi sopii tuossa olemaan, noita vähän järjestelen. Silloin sopii tuo massikka aina hakkuuvehkeillä tähän ajo. Ja sitten tuo viietin ajaa sitten tähän. Mutta katsotaan sitä porukalla. Porukalla sitten niin muu toisena päivänä. Tai syksymmältä. Syksyhän tuo on jo. Ikäväksi me ilmoitettu, nyt on syksy. Syksy saa ja minä en. Nyt pitää tupaa puita ottaa. Minä panen tämän kiinni. Kyllähän tuo ruppee hujottamaan jo tuuta. Mä irto lähet lähtemään. Siinä se nyt on. Sehän saa tuossa niin olla kyllä. Semmonen on tuo ilma läpi tuolta. Se muuten se rulloo noita ressuja. Nyt tullaan eri päin kuin tuota kesällä. Kesällä tuli tuolta päin. Nyt se tullaan tieltä päin. Mutta ei se, nyt on koneita esiä. Tiedä mistä. Katsotaan, mitä tupapuita ottaa vähän tuppoa lämmittää. Kohtahan se on lähettävää töihin. Parin tunnen päästä. Merkki. Otin minä akkusahan mukaan tuota. Sopi puukuattuun, niin pääs söpi hakis ehkä. Se on nyt iltapäivän aikana kai tänne tullut kovin rytäkkä. Joo.